Kouvolan Nordic oli kauden 2017 viimeinen minkäänlainen kilpailu meidän tiimille. Jo Alahärmän jälkeen heti päätettiin pian, että Nordickiin mennään katsomaan kerta se Suomessa ja lähellä meitä sijaitsee, jos kalusto pysyy Alahärmässä ehjänä. Ja torstaina tultiin paikalle ja siinä ensimmäisiä harjoituksia ja tuntumaan rataan otettiin. Mulla oli sen aikaa tuuraa ja mekaanikko eli velipoika paikalla. Hoiti hommansa hienosti. Kiitos hänelle. Sen jälkeen torstai meni ihan normaalisti ajellessa ja säätöjä hakiessa ja katsellessa, miten auto toimii missäkin kohdassa. Epävakasta oli jo torstaina. Oikea mekaanikko saapui paikalle perjantaista eteenpäin ja auton kehitystyö jatkui siitä ja päästiin Energin telttaan oman auton kanssa ja se helpotti sitä. Oli paljon enemmän tilaa ja ei paljon sade sillä tavalla haitannut ja oli oikein mukavaa. Ja sitten siinä oli samalla rungolla ajavia tyyppejä ja muuta, niin sai kysyä niiltä heti neuvoa ja vaihdettiin vähän mielipiteitä ja miltä mikäkin tuntuu. Ja jos tarvii neuvoa, niin muut kuskit kyllä sitä neuvoa antoi heti tarvittaessa ja mekaanikotkin. Lauantaina ajettiin alkueriä ja siinä sitten tokan alkuerän lähdössä niin tapahtui semmoinen kummallinen asia, että auto ei sitten kiertänytkään enää yhtään. Eli siinä ennen kuin mennään lähtöpaikalle odottamaan sitä varsinaista omaa erää, niin yleensä vähän lämmitys käytetään sitä, varsinkin kun Kouvolassakin oli aika kylmä keli. Siinä lyötiin vehkeet käyntiin ja todettiin, että auto ei kierrä ollenkaan yli 5000. Hirveällä tohinalla sitten vaihdettiin nopeasti osia, vähän katsottiin läppien kuntoa sun muuta, ei mitään ongelmaa, tulppaa vaihdettiin. Ja mikään ei auttanut siihen. Ja siinähän sitten oli vaan lyötävä hanskat tiskiin sen erän osalta ja todettava, että pre-finaaliin sitten tullaan lähtemään aika periltä. Siinä sitten oikeastaan meni ihan koko ilta. Onneksi saatiin varikolta tiettyjä osia lainaan, jotta sitten pystyttiin testaamaan, että missähän komponentissa se oli. Ja sähköjärjestelmä oli aika vakaasti siinä mielessä, että sieltä se vika tulee löytymään, vaikkei sekään nyt kovin kummonen ole, mutta ei se nyt isoa vikaa sitten ollut tarvinnut loppupeleissä. Ja pitkällä iltaa sitä siinä teltassa purettiin ja kasattiin ja koitettiin ja mitään ei auttanut mihinkään. Kaikki oli periaatteessa kunnossa, mutta auto ei vaan suostunut kiertämään millään. Ja kävin sitten Lahdessa hakemassa tuolta kartinkin radalta vähän lisää osia. Samalla katsoin yhdestä toisesta autosta, että siinä oli virtalukko ohitettu. Tein sitten illalla kotona niin hyppylangan siihen virtalukon tilalle Jarin autoon ja kas kummaa. Aamulla hyppylanka kiinni ja kaikki toimi niin kuin ennenkin. Eli se mahtava sademäärä, mikä Kouvolassa oli tullut, niin oli sitten hiipinyt pikkuhiljaa sinne virtalukkoon ja hapettanut kaikki liitokset. Nordicki meidän osalta meni osittain penkin alle sen takia, että meillä oli niitä ongelmia ja osa jutuista ajamatta, kun jouduttiin korjaamaan autoa, mutta onneksi viat sitten löytyi ja saatiin se auto kuntoon ja päästiin ajaa sitä kisaa ja olihan siellä ihan jänniäkin tilanteita. Sanotaan näin, että kyllä se mun osalta meni aika pitkälle kuitenkin sen sadekeliharjoitteluun, mutta se oli silti oli ihan kiva. Kyllä siinä huomasi, että kun siinä sateessa vaan viitti ajaa, niin kyllä sen oppii niitä linjoja, paranee linjat koko ajan. Ja se vaatisi vaan sitä, että viittii käydä harjoittelemassakin siinä sadekelissä ja pukee ne ylimääräiset vaatteet ja täristä siellä vähän se. Mutta kyllä se auttaa ehdottomasti. Finaalissa startissa sitten edessä oleva koukkaa eka sisälinjalle ja mä katson, että nyt tästä aukesi mulle hieno juttu. Ei muuta kuin talla tiskissä ja
ajattelin, että tästä tulee tosi hyvä juttu. Niin en mä ton enempää kerennyt ajatteleenkaan, kun se sama kaveri koukkaakin täysiä ulos ja jotta mä ajan kolaria sen takaponttooni takarenkaaseen, niin mä joudun heittämään auton kokonaan pois radalta ja niin sieltä sitten kierrellen takaisin radalle. Se kisahan oli siinä. Siitä sitten ajettiin kilpailu läpi sijoituksena 7. Jari tietty varmaan harmitti, että yksi kaveri siinä ihan loppupuolella tuli vielä ohi. Hänelle ei voinut mitään, koska hän oli alussa jäänyt vähän muiden jalkoihin siinä. Tuli nopeammalla kyydillä ohi, mutta mun mielestä ihan kohtuu hyvä tulla maaliin. Ja eritoten se, että meidän ei tarvinnut teknisten ongelmien takia keskeyttää sitä kilpailua jo lauantaina, että saatiin tapeltua se auto taas kuntoon ja löydettyä se vika, mikä siellä oli. Ja se Energin telttaan pääsy, se helpotti just noihin olosuhteisiin kaikkia asioita todella paljon. Meillä oli majoitukset muualla ja noin, niin ei tarvinnut niiden kanssa, ton varikopiltun kanssa ihmetellä, vaan se oli siellä koko ajan valmiina. Ja noin, et siitä ehdoton iso kiitos Energille ja Tero Kiviniemelle. Kouvolan Nordiceistahan ei oikeastaan taas yllätys jäänyt käteen mitään muuta kuin iso kokemus. Kaiken kaikkiaan se on hieno kokemus kuitenkin, että vaikka menestystä ei tullut lähimainkaan sinne suuntaan, mikä olisi halunnut, mutta kokemus oli hieno ja oli kiva ajaa.